Vuonna 2016 leikkasin vaikeaa sydämentulehdusta, joka oli suusta peräisin. Heräsi ajatus, miksi? Paraskin hammasharja poistaa vain 65% plakista. Nyt suomalaisten tutkijoiden kehittämä antibakteerinen menetelmä mullistaa plakin hallinnan kotona. Lumoral nostaa suun hoidon täysin uudelle tasolle. Löydät Lumoralin lähimmästä apteekista tai osoitteesta lumoral.fi. Kokeilemalla tiedät. Lumoral on ainutlaatuinen tuote hammas- ja iensairauksien hoitoon ja ehkäisyyn. Lumoralin käyttö on helppoa. Ensiksi hampaat purskutellaan suuhuhteella, jonka jälkeen suuhuhde aktivoidaan valolla 10 minuutin ajan. Lopuksi hampaat harjataan. Lumoral-tuotteen vaikutus on todettu kliinisissä tutkimuksissa alan johtavien tutkijoiden ja professorien kanssa. Lumoral-tuotteilla on jo yli 10 000 aktiivista käyttäjää ja toimitamme yli 30 000 antibakteerista hoitoa kuukaudessa. Meillä on hyvät jakelijat lähes jokaisessa Euroopan isossa maassa ja olemme kumppanoituneet alan parhaiden hammasalan toimijoiden kanssa. Ison asian äärellä. Arvioiden mukaan maailman väestöstä noin 70% sairastaa ientulehdusta ja sen vakavaa muotoa parodontiittia sairastaa WHO:n arvion mukaan noin 1 miljardi ihmistä. Maailmassa asennetaan vuodessa noin 5 miljoonaa implanttia ja kaikilla näillä potilailla on mahdollisuus saada peri-implantiitti. Sen takia ennaltaehkäisy ja hoito on ensiarvoisen tärkeää ja ajan myötä uskon, että tästä tuotteesta tulee standardi kaikille niille perheille, jotka haluavat hoitaa sekä suuta että omaa kehoaan tehokkaasti. Kasvu on tälle pienelle suomalaiselle yritykselle ollut todella voimakasta viimeisen 3 vuoden aikana. Liikevaihto on joka vuosi tuplaantunut ja tähän mennessä olemme esimerkiksi Suomessa myyneet jo yli 10 000 laitetta ja palaute on ollut poikkeuksetta erityisen hyvää. Hyvän kansainvälisen kasvun, terveen katerakenteen ja jatkuvan suuhuhdemyynnin ansiosta tavoitteemme on saavuttaa voitollisuus vuoden 2024 aikana. Nyt kannattaa niin pienten kuin suurtenkin sijoittajien lähteä